urheilu on jollain viisi vähän mustamaalannut ja jollain viisi niin kuin, myös niin kuin pelotellut lääkärikuntaa sillä, että esimerkiksi testosteroni tai anabolinen steroidi. Puhutaan anabolinen steroidi, vaikka sanotaan nandrolini, mikä Suomessa on markkinoilla, niin niiden käyttöä niin kuin ei uskalleta käyttää niitä. Nehän on hirmu turvallisia lääkkeitä, millä voidaan saada paljonkin hyötyä. Joo. Voidaan ei pelkästään korvaushoidon muodossa, vaan monta kertaa myös jossain tietyissä isompien leikkauksien jälkeen katabolisen tilan hoidossa. Siitä on useampia tutkimuksia myös lonkkamurtumapotilaiden hoidossa, jos on käyty nandrolonia, pieniä normaali kliinisiä annoksia. Nyt ei puhuta, Tomi, niistä 400 milligrammaa, 600 milligrammaa viikossa. Juuri näin, ei puhuta niistä, vaan puhutaan tämmöistä järkevistä kliinisistä annoksista. Niin saadaan hyötyä vaikka naisillekin lonkkamurtuman jälkeen. Joo. Lihasmassaa saadaan, vaikka ei tekisi mitään, saadaan noilla lääkkeillä. Ja se lihasmassan saanti joku lonkkamurtuman jälkeen, me tiedän, lonkkamurtumahan tappaa paljon. Joo. Sillä voidaan oikeastaan näyttöä, voidaan vähentää kuolemia. Joo. Ja voidaan vähentää verensiirtojen tarvetta, voidaan vähentää sairastuvuutta jollain nandroli 2-3 piikillä. Mikä on se järkevää, jos ajatellaan myös näin, että olisiko se järkevää myös yhteiskunnallisesti, taloudellisesti. Jos me voidaan vähentää lonkkamurtuman potilaan hoitojakson pituutta 2 päivällä, sä tiedät mitä maksaa sairaanhoito, niin ja niitä paljon niitä tulee, niin oikeasti tuommoisilla voidaan saada elämänlaatua lisää ja säästää fyrkkaa. Joo. Ja minkä takia, kun pelätään käyttää tämmöisiä, tämä on se lähtökohta, että meillä on vanhoja hyviä valmisteita, mistä tiedetään, että jollekin vanhan rouvalle tulee joku vähän karvaa ylähuuleen jostain nandroleista. No ei varmaan tule, eikä se ääni enää mene kauhean bassolaulaksi, kun tangolaula ääneksi. Se riskit on äärimmäisen pieniä verrattuna siihen hyötyyn, mitä saadaan. Mutta on pelko.